Pekka Rinne, Sergei Bobrovski, kaksi viime keväänä parasta maalivahtia MM-kisoissa ja myöskin huippuvahdit NHL:stä tälläkin kaudella. Ja näin käy, että tämän aloittaa Venäjä ja Artemi Panarin on ensimmäinen Venäjän laukoja. Panarin vastaan Rinne. Panarin vauhtiin Rinne vastassa. Ja Rinne hoitaa! Rinne hoitaa! Panarin katselee ja Rinne hoitaa. Katselee sen verran kauan, että Rinne hoitaa tässä näin. Pysähtyy lähestulkoon siihen. Ja sitten Suomelta Jake Immonen. Immonen vuoroon. Immonen kuten eilenkin ja Immonen onnistui eilen. Nyt Bobrovski vastassa Immonen. Ja Bobrovski hoitaa puolestaan tämän, joten ei maaleja toistaiseksi. Ja sitten tulee Mozjakin Venäjältä seuraavaksi ampujaksi. Sergei Mozjakin Venäjän avausmaalin tekijä tässä ottelussa. Mozjakin vastaan Rinne. Ja Rinne hoitaa tämänkin. Pekka Rinne, kaksi torjuntaa. Ja kuinkas muuten, Donskoi, näiden asioiden erikoismies, liigassa on saatu ihaltaa niin myöskin eilen. Katsotaan nyt Donskoi, Bobrovski. Ja nyt Donskoilta karkaa, hän yrittää kenties sitä samaa, näytti sille, että sitä vähän samaa kuin eilenkin, mutta nyt kiekko karkaa, Donskoi epäonnistuu. Ja sitten tulee Tarasenko venäläisampujaksi seuraavana. Vladimir Tarasenko ja Pekka Rinne vastassa. Rinne Tarasenko. Ja Rinne hoitaa tämänkin. Ja nyt on sitten Suomella mahdollisuus ratkaista tämä homma kotiin. Jussi Jokinen tästä sisään, niin Suomi voittaa 3-2. Jussi Jokinen täsmälleen samat ampujat kuin eilenkin voittomaalikilpailussa. Jussi Jokinen vuoroon, vastassa on Bobrovski. Ottaako Suomi 3-2 voiton? Jokinen Bobrovski. Ei ota! Bobrovski torjuu, joten ei vielä yhtään onnistumista kuin eilen. Muistetaan se, että kaikki suomalaiset pelaajat onnistuivat. Tiukkaa on. Ja sitten jatketaan. Ja Suomi aloittaa nyt. Ja sinne tulee Barkov. Ja nyt mennään sitten parin kerrallaan. Barkov aloittaa tästä näin voittolaukauksen. Barkov vai Bobrovski? Eikä onnistu Barkovkaan. Joten nyt ratkaisun avaimet ovat täällä Venäjällä. Ja sinne tulee Ilja Kovalchuk. Kovalchuk vastaan Pekka Rinne. Kovalchuk vauhtiin. Ja Rinne pelastaa! Upeasti Rinne pelastaa! Olipahan torjunta. Rinne pelastaa, loistava venytys Pekka Rinteeltä. Kovalchuk tulee tässä tilanteessa. Ja Donskoi sitten jo uudestaan jäällä. Donskoi, Suomen seuraava ampuja. Donskoi. Ja nyt se onnistuu! Sinne menee patenttiharhautus, toimii. Joonas Donskoi onnistuu. Ja nyt on sitten Suomella voitto lähellä. Kun Rinne hoitaa seuraavan, niin sittenhän tämä tietää hyvää. Joonas Donskoi jälleen upeasti sieltä längistä. Ja Panarin tulee venäläislaukojaksi. Artemi Panarin vastaan Pekka Rinne. Panarin vauhtiin. Ja Rinne hoitaa tämän tilanteen ja Suomi voittaa. Pekka Rinne, loistavia torjuntoja ja Joonas Donskoille tietysti kunnia. Oli pahan komea rankkari. Joonas Donskoi onnistuu ja Suomi voittaa 3-2 Venäjän huikeiden vaiheiden jälkeen voittomaalikilpailussa. Ja tämä tietää sitä, että voitolla Suomi on tämän lohkon kakkonen.